se pahasti meni jo ikki, niin kyllä me saatiin sen. Joo. Eli kun on ihan pieni, niin... Mä teen vessaan pönttöä. Mä teen vessaan. Kattokaa, mä tein tän vessanpöntön reunan hyvin. Kato, mä tein tän vessanpöntön ihan ite. Mä keksin sen vessanpöntön. Mä laitoin vatolle vähän leen. Ota se. Otetaan.